Mutta tällä hetkellä on jännittävä vuosi työttömien valtakunnalliselle yhteistoimintajärjestölle. Eli nyt on pitkästä aikaa sellaiset vaalit, jossa todellakin vaihtuu puheenjohtaja. Ja siinä yhteydessä sitten minua pyydettiin puhumaan täällä. Ja minähän en tietenkään kieltäydy, kun minulta pyydetään puheenvuoro. Ja tässä oli aiheena nyt sitten tämä hyvinvointivaltiomme alasajo. Ja miten se nyt voisi sanoa, että vähän aika laaja aihe, mutta voisin ehkä nyt lähteä tästä edellisestä kehysriihestä liikkeelle sikäli, että todellakin nyt niin tämän hallituskauden aikana tehtiin ensimmäiset suuret virheet, eli leikattiin perustuesta työttömiltä ja sitten asumistuen saajilta. Sitten myöskin lääkekorvauksia korotettiin. Se kumminkin tässä niinku perustuslain 19 pykälässä lukee, että siis on viimesijainen etuus, eli kun mitään muuta ei ole tarjolla, niin sitten on tämä perusturva. Ja se on todellakin vain tämmöiseen välttämättömäseen toimeentuloon tarkoitettu. Ja mielestäni se on sellainen etuus, mistä ei voi yksinkertaisesti leikata. Ne on taisteltu vuosikymmeniä aikana sille tasolle, mitä se on, eikä se järin korkea ole. Eli siinä hallituksella selvästi tuli tällainen, voisi sanoa, niin kuin moraalinen niin kuin selkärangan katkeaminen tässä kehysriihessä. Mutta toki tässä on ollut myöskin hyvää tämän hallituskauden aikana, eli on pyritty niin kuin, ikään kuin sitä työttömien miten sen voisi sanoa, kiinnittymistä yhteiskuntaa ja töihin niin parantaa. Ollaan pyritty näitä kannustinloukkuja parantamaan, eli on se työmarkkinatuen suojaosuus 300 € ja asumistuen suojaosuus 300 € ensi vuodesta lähtien. Tämän tyyppiset ehdotukset on erittäin hyviä. Sitten myöskin niin sanottu pitkäaikaissairaiden tai vammaisten eteen on tulossa ihan positiivisia uudistuksia. Jollakin tavalla silti tämä tuntuu tämä hallituksen työskentelyn näpertelyltä. Jos suhteuttaa kumminkin tähän niin viitekehykseen, että miten Suomen taloustilanne on tähän joutunut. Jos ajatellaan sitä vuoden 2008 finanssikriisiä ja sitten sen seurauksia, miten sitä on hoidettu, niin siinä hallitus ei saa kyllä ainakaan minulta mitään pisteitä. Nyt ollaan muodostamassa EU:n pankkiunionia, jossa verovaroin luodaan tämmöinen turvaverkosto pankkialan toimijoille. Jos joku maa menee kriisiin, sitten voidaan näitä roskalainoja rahoittaa tämmöisen pankkiunionin kautta. Niin kuin esimerkiksi Kreikassa tehty, ollaan päästetty sijoittajat ikään kuin sijoitusvastuustaan ja sitten tuoneet veronmaksajat maksamaan näitä etuisuuksia. Mielestäni tämä on ehkä semmoinen keskeinen niin kuin fokuksen alue, missä meidän pitäisi niin kuin kaikki olla tarkempia, että millä tavalla tämä kansainvälinen finanssiarkkitehtuuri luodaan. Hallitus puhuu siitäkin, että yritetään päästä eroon näistä kansainvälisistä veroparatiiseista eroon. Mutta sen sijaan niin otsikoihin on tullut esimerkiksi semmoinen tapaus, että Parkanossa työttömältä evättiin oikeus työttömyysturvaan, annettiin karenssi sen takia, että hän oli nähty keittävän kahvia kierrätyskeskuksen ulkopuolella, että hän oli tehnyt ikään kuin työtä työttömänä. Siis tämmöinen surullinen esimerkki, miten rajoitetaan työttömien oikeutta vapaaehtoistyöhön ja just kiinnittymiseen yhteiskuntaan. Siis tämmöinen peleily pitäisi estää ja nyt kun ajatellaan sitä, että verrataan vaikkapa näihin lammaskasvattajia sillä Mansaarilla, jotka sitten hyötyvät tästä kansainvälistä veropakolaisuudesta, niin niillä on ihan erilaiset oltavat siellä. Siihen pitäisi saada ihan tämmöinen kansainvälinen solidaarinen AY-liike ajamaan sitä asiaa, että tällaiset veroparatiisit saadaan tukittua, että ainakin EUsta tulisi sellainen paikka, missä kaikki EU-maat ovat tasavertoisia. Ihan vasta oli artikkeli siitä, että kuinka pääoma ei Suomessakaan tunne minkäänlaista kotimaata. Että mennään sinne, mistä voitot parhaiten saadaan kerittyä. Tarkoittaa
sitä, että mennään semmoisiin maihin, missä ei kunnioiteta esimerkiksi työllisten niin kuin oikeuksia kohtuulliseen työaikaan tai palkkaa. Tämä niin sanottu globalisaatio, Kiina-ilmiö, Intia-ilmiö, Afrikka-ilmiö tai Pohjois-Korea-ilmiö, mennään sinne, missä eniten saadaan sitä voittoa työn hinnalla. Tämä on semmoinen niin kuin asia myöskin, mihin pitäisi enemmän satsata, että saadaan joka paikkaan ihmisarvoisen työn edellytykset. Mutta se lähtee kyllä varmasti siitä, että saataisiin tämä pääoma jollakin tavalla enemmän hallintaa, saataisiin läpinäkyvämmät järjestelmät finanssialalle, saataisiin sellaiset niin kuin, toimintaedellytykset, että jokaisessa maassa on tavallaan yhtä ihmisarvoista tehdä työtä ja olla osallisena tässä yhteiskunnassa. Kiitos.